Mattsson jälleen kiekossa keskialueella. Nordlund. Hitaat liikkeet, mutta tehokkaat. Hän saa jätettyä Somervuoren taakse. Siihen jää myös Siim Liivik. Nyt tulee Markus Nordlund coast to coast. Tekee maalin! Markus Nordlund painaa coast to coast -osuman. Kaikkea sitä näkee, kun vanhaksi elää. Markus Nordlund, hän on itsekin ihmeissään, että mistä näitä tulee. Sen ymmärrän, kun Erik Karlsson tekee päädystä, päätyy maaliin, mutta voi sanoa, että hilseen määrällä on rajansa, kun Markus Nordlund tekee saman. Hän tulee koko kentän läpi, kiertää viimeisimpänä Ilari Melartin ja upottaa kiekon ohi Joni Ortion. Oho! Voi pojat ja kaikki hänen jälkeläisensä. Harvoin tulee niitä tilanteita, kun allekirjoittajalla menee miettiessä, että mitä sitä sanoisi, mutta tähän en ollut varustautunut. Markus Nordlund coast to coast.